Pitäisikö ottaa lasit pois? Kauha. Ei. Se on mukava sälli. Tää? Se on mukava sälli. Joo. Kauha. Älä liian kovaa. Ei, mä ajan ihan normi sille, että en mitään. Pidät hallussa. Joo, ihan rauhassa. Mä oon mitään viimeistä enkä metrinkään päässä jo. Petri on kyllä eri mieltä. No niin, se nyt on. Saa olla. Onpa pikkuisen lämmin täällä. Joo. Siinä on ne letkut, täällä paina niitä littyjä. Kädet pitää täällä perus. No ei tän niin. Ei me ympäri ruveta ajamaan. Ei nyt sillä ei mennä. Mikä tää on? Täällä satu. Se on toi Muistonen, se lähtöavusti justi mikä ei ollut päällä. Silloin yhdessä. Se rajoittaa kierrokset ja luistoon. On tässä hyvät saunat. No. Mikä fiilis on itsellä? Ihan hyvä. Saa ajaa vaan, se on. Vähän väliä. Paljonko on lämpö? 50. Eikö lämpiä Ja ennen? 80 on toinen. Paluu ja Paluu toinen. lämpö. Joo. Eli ihan ok. Joo. Tää kyllä toimii hyvin tää kone. Joo. Tää. Toimii. Me jätetään vähän väliä, kun ollaan niin. Joo. Kanneesi kääntyy niin. Nyt. Tuli vähän hiekkaa. No voi perhana. Ei se haittaa. Toi viimeinen kierre. Niin meidän pitänyt ajaa pois tästä. Häh? Ei me päästä, kun me ollaan kiinni. Olisiko se ollut viimeinen kierros? Ei. Tää? Ei olisi yksi kierros. Yksi olisi on. Mees työntämään. Aika hyvällä. Ei mulle työntäminen auta. Tää? Aika hyvällä. Soitetaan, anna mennä nyt. Saako ajaa toisen kierroksen loppuun? Ei.
keskellä puu. Jäikää puskutti. Kerkeekö vielä ajaa? Ei kerkeä, se loppuu jo. 8 ympäristölupa. Nyt menee linjamies. Voi perse. Mitä? Onko helppoa homma? Kari, onko hiki jo? Täällä on tuolla kuka nyt menee kyytiin? Ei saa aina ajaa. Saa ajaa, anna mennä nyt. Yksi kierros vielä, mulla on pakko päästä. No en mä halua enää. Ei se jos tuo menee kyytiin. Tuuks sä kyytiin? Tuuks sä kyytiin? Tuu, jos pääsee. Ympäristölupa loppu. Ei saa aina ajaa. Ympäristölupa loppu 8. Ei, siellä on porukkaa vielä. Ei oo. Ajaa. Ei Ole. Varmaan 8 loppu. Joo, ei anna ajaa. Toikin tuli pois. Aha. Anteeksi. Tuli 2 kertaa. Miltä tuntuu käydä penkalla? Ei oo. Oli se samassa. Ei, mä en edes huomannut sitä. Se meni aika siihen. Meni jo, eihän siinä mitään. Mikä se on?